tää joulukuus on Jesaarilla niinku pystyssä. Tai tää latva irtous, jos ei oo Jesaari tässä. Joulukuusi budjetti. Jesaari on halvempaa! Se taas romahtaa, kun sä jotain teit sen. Tänä vuonna oli niin huono budjetti, että ei ollut varaa uuteen kuuseen. Niin. Mut se voi johtua siitä, että... Sä just laitoit se sinne alle, mä näin sen. Se näkyy tässä kulmassa. Mä ostettiin GoPro! Niin ostettiin. Hero 7, Blacki. Etkä sä nyt taas lisää sinne toivelistalle. Mä laitoin budjetti on vähän niinku taas... Miinus 460. No se oli se GoPro. Pitemmittä puheitta voidaankin mennä tämän päivän haasteeseen. Ja tänään me otettiin tehdä semmonen viime vuodesta tuttu LSD-haaste. Tää on periaatteessa enemmän niinku semmonen LSD-tontutehtävät ehkä. Hi wifi, nyt tehdään. Mitä tää tolleen? Tuo oli liian hidas. Vaivaannuttava ylämitoinen oli tuo. Nyt demonstroidaan teille, että mitenkä näistä laseista näkee sillä tavalla, että mä kuvaan tänne meidän uudella GoProlla siitä. No niin, kattokas. Elikkä siinä. Tuolla se näistä näkee. Arjun noin kaukana. Sitten laitetaan tähän, niin se on noin lähellä. No niin, elikkä nyt pitää ensimmäinen tontun tehtävä. Se on se, että sä valmistat joulupuuron ja muistat laittaa sitten mantelin kanssa puuron. Joo, totta kai. Mantelipuuro! Mantelipuuro! Ensin mennään jääkaapille. Kyllä, kaappi löytyy semmin helposti vielä. No niin. Hyvin, mikä haju tuli sun jääkaapista. Mä en tiedä, mikä sinne on kuullut. Tää on varmasti joku homeessa. Eikö siellä mua vähän hävettää, elää kuvaa tätä, missä se kamera elää? Sinne ei mikään kuollut, vaan siellä joku syntynyt eloa siellä. Noniin, puuro löytynyt. Noniin, siellä on puuro. Kyllä, puuro on luultavasti auki. Mikä näistä on sokeri? Missä se mikro on nyt ensin? Onko tämä sokeri? Se kylmät puuro. Niin, totta joo. Missä se mikro? Se on ihan asekas. Laitetaan se mikro. Noniin. Ja sitten odotetaan. Miten sulla on mennyt? Ihan silleen. No siis, aika paljon stressiä on, kun tää päiväkalenteria tehdään. Ja... Aa, niin on. Kuitenkin kun minä editoin aika paljon tätä. Illalla. Aina kahteasti yöllä on koneella. Ja... Sitten tuun tänne taas vaan kuvaamaan tätä. Ja... Miten no, sulla sitten? No. Mä oon pelannut sitä uutta rehteitä. Etitään tässä välissä, kun puuro on mikrossa, niin etitään niinku kanelit. Etin ne. Tämä on kanelin tuntuni. Kyllä puuro. Oh my lord. Mikä näistä on sokeri? Olisiko se tämä? Kanelia? Joo. Hyi! Tää on pippuria! Tää ei nyt ihan mikään perinteinen joulupuuro on, mutta... Missä meidän mantelit? No on siinä pussi, mikä nousit pois täältä. Oliko oikeesti? Oli, missä on? Se on tullut jossain olohuoneessa. Elä sitä kaa. No puuro kylmenee! Missä se on? Onko se sohvalla? Ai... Ei oteta kaikkea sille, kun muut tehdään myöhemmissä aasteissa, mutta mantelit! Elää kaanasta! Missä se puuro on? Sinne mantelit! Pippuripuuro se. Mm. Valkopippuripuuro. No ei varmaan pöllympi. Mun mielestä sä suoriudut ihan hyvin. Tää oli aika tarkasti kuvaa sitä, kun tuut kännissä kotiin ja yrität valmistaa itsellesi jotain yöpalaa vähäsi. Tää oli oikeastaan just se! Elikkä Harri, sinun tehtäväsi nytten on paketoida tämä dekki. Kyllä. Ole hyvä. Hyvää joulua. Kiitos. Saanko mä tän? Et. Mitä hitto? Ei tässä yhtään mitään. Elikkä Harri tässä edittipöltä sellaista huutelemassa, että mä unohdin tässä kohtaa laittaa ton GoPron päälle. Niin sitä nyt ei oo tässä tulevassa tontuun tehtävässä, mutta ei anneta se häiritä. Mä otan ensin sen lauan ja sitten mä niinkö... Hyi, varo. Ensin ennen kuin menet mihinkään, niin yritetään kickflipi sille. Tää paikantaa se ensin. No melkein. Oliks se melkein siinä? Oli melkein. Tuntuu, että mä läntäsin sen. Nyt mitä löytää ne tavarat, millä mä paketun. Missä ne oli? No se on samassa pussissa, missä oli mantelit. Niinku... Miks sä oot noin hengästynyt? Se on skeittaminen, mä oon huono kumppu. Pääskö se hapottamaan? Nyt kun ne menee näin niinku polvilleni ja... Heti polvilla, niin miten se voi tapahtua, kun tää liian hirveetä. Mikäli! Sitten aiku siihen paketoimaan. Eikö, sakset tää mitä vielä. Tää on niinku olo, niin kun mä oisin oikeesti... Mikä? Siellä on jaloissa. Tää on olo, kun mä oisin oikeesti jossain semmosessa... Mitä ne on ne? Pekkulitalot tai semmosia. Tää on vänkätalo. Koska... Sä on niinku väänäneet. Niin, ei, tää on asuutoli. Avataan ensiteks tää. Tää saattaa olla itseasiassa yllättäväkin helppo. Tää on niinku semmonen asia, että mä uskon, että sä pystyt suoriutumaan kertaan. Kyllä nyt varmaan sokeetti ihmiset voi tähän näin. Aika epätoivusta on tää. En mä saa puhuta. Mitä mä en hei sano? Mitä mä niitä sattuja ja sä hain? En mä niitä tahdu. No mitä?
Missä se teippi on? Tää pöytä on valkoinen ja se teippi oli valkoinen. Tuossa se on. No niin, köytetään se. Onko tässä päätä? Hetkinen. Kohta pöydetään ympäri. Sitten tuohon. Pystytään helppiin vähän. Vie tossa sonnen. Tähän oli me tehdään tänä vuonna yhdessä nää jutut, niin... Siinä se on! Oi! Oi! Mulla tuli jollain. No, et ikinä arvoa, mikä se on. Mikä se on? Kiitos! Uusi skeittilauta! Olen aina halunnut tämmöisen! Seuraavan tontun tehtävän sponsoroi Tiger. Ja siinä on sieltä ostettu tommonen hauska peli. Ja nyt sä kokeilet pelata sitä... Tai oikeastaan me kokeillaan yhdessä pelata sitä silleen, että sulla on LSD-lasit päässyt. Kyllä! Mikä tää on? Ekana pitää puhaltaa sitten tää. Saha happotrippeen lisäksi niinku... Happihumala! Kyllä. Onko sun pakko laittaa tätä? Oh. Ihan pakko. Oh. Ette riippuu rakuno, et saa kiinni minua, minä saan lentää. Se on kielletty. Et saa lentää. Nyt otetaan ensin renka. Kyllä vetää sitten, että puhutaan jotakin. No niin, nyt on siis. Menikö se? Ei. Nyt! Oh! Mitä? Ekaalla kun meni! Ekaasta setistillä on niin. Yksi on. Mitenkä sain? En näe yhtään mitään näissä. You never catch me. Toni Jaakko. Mä vaan silleen tälle. Oh, oh. No, mä liikun hirveesti, niin sulla on mahdollisuus. Menikö se siihen? En mä tehdä, niin mä sun hatun päälle. Oletko se kato, mihin se meni? Se meni sinun mun pään päälle. Onko sulla siinä niinku rengas? No. Mitä hittoa? Mä voitin tän pelin. No, se oli paras juttu ikinä. Oli. Melkein. Aivan. Sä saa sen sun pään päälle. Kyllä, tänne se on hyvä. Aika hyvin hapois kumminkin. Sille. Trofi. Kyllä. Eikö? Ite kaadun tämä hirve. Send help. Elikkä nyt viimeinen tontu jobe, ja se on tota, tietenkin kuusen koristelu. Tän kuusen viereen tehdään se tonikuus. Oi, nyt meni p***juutus. Noniin, ensin läjää. Mikä tämä on? Tuo jalka ainakin sen verran minä tiedän. Tää on kyllä niin insinöörihomma, että... Onks se tolle? Puuttuuko sieltä jotain? Sieltä puuttuu vielä lahtava. Oisitko vielä pienen puuttuun? No, oi. No, sä pitäisikö ottaa tuosta se irtolappa? Onks se toi ihan hyvin laitettu ja kaikkee? Jossain täällä on jotain korista jotenkin. Tuo viin. Tästä näin. Ja sitten taas saa pitää pyöriä tätä kuusen ympärillä tänne. Ihan niinku ois valmiiksi jo pääpyörät. Teippirulla tulee nyt kuusen koristeeksi näköjään. Aika hyvältä näyttää, kun näytit tässä vaiheessa. No. Sitten pallo no, ja laput kiinni vielä näissä palloissa. Sinne niin. Ei pistetä kaikkia, että se on kahden värisiä, niin ei laita kaikkia vierekkään. Joko taas tulee alas sieltä. Kameran puolelta koristelee enemmän kuin kuitenkin rajallinen määrä näitä palloja. Ja senhän ne ihmiset näkee, niin se yleensä mietitään. Ruman puoli kääntää seinään päin. Varmaan tubetähtinen pitäisi itse hypätä tuohon latvaan istumaan, mutta... Done! Boom! Kommenteissa voit alas jättää Who did it better? Peteen koristelema 6 tai minun koristelema 6. Steve Jobs se sanoi, että LSD-trippi niinku avaa sen niinku tämmöstä näkemystä maailmaa. Niin. Ja auttoi sen keksimään niinku tätä Apple. Munkin tapauksessa tää trippailu auttoi mun luovaa mieltä. Niin sitten mä saan vähän tämmösiä villimpiä ideoita tähän 6. No niin, elikkä kiitos kun tsekkasitte tän kolmannen luukun. Ja kyllä tossa kulmassa muuten tuossa on 6. Toi on huono puoli vielä siinä. Hei! Nyt se paljon. Hei, oota mä zoomaan. Ei mitään, kiitos kun tsekkasitte tänkin luukun. Jättäkää tykkäys jos tykkäsitte ja huomenna palaan taas uuden haasteen parissa. Kyllä, kiva että ootte messissä. Nähdään huomenna. No hei. Heipä hei. Mä haluun lopettaa tän luukun, mä mun hieno 6. Eläkaarista. Voi vittu.